No niin, terve pitkästä aikaa. Siinä on tuossa puhelimen kamera linssissä on naarmu. Peruuttelin yksi päivä tämmöisen Volvo tänne talliin. Minä ostin tän joskus viime kesänä. Tiesin kyllä, että tää on rikki. Teki paljon painetta tuonne jäähytysjärjestelmään ja ekaksi epäiltiin EGR-venttiilin jäähytintä, että se vuotaa, mutta sen testasi, siinä ei ollut vikaa. Sitten epäiltiin, että tässä kannessa olisi jotain vikaa. No eipä ole siinäkään. Sitten kattelin tuossa eilen tyhmät työmiehet videon, siinä on T5 moottorissa. Sama vika kuin mikä nyt tässä on. Saisiko tosta vähän valoa? En tiedä näettekö mitään, mutta tarkentaako se tuossa kohtaa moottorin lohko halki. Tuossa sylinteriputkessa halkeama tuossa. Ei oikein hyvin tarkenna. En tiedä, mitä tälle nyt tekisi sitten. Mitä tälle tekisi? Haluaisiko joku ostaa tämmöisen varaosiksi? Tai kunnostettavassa? Vai hommaisiko siihen jostain nyt moottorin? Vai mitä sille tekisi? Mutta minulla alkaa kohta olla 1000 tilaajaa täynnä. En tiedä, miten tämä videoiden tekeminen tästä jatkuu, mutta on ollut vähän lunssaa. Ja jos 1000 tilaajaa tulisi täyteen, niin mitä olette mieltä? Arvottaisiko ihan uusi tämmönen Metapon rälläkkä? 125 mille. Vois olla. Pankahan tilate kanava. Tää oli tämmönen lyhyt. Sitten kun joskus näitä Volvoja tai muitakin autoja ajelette, niin painakaa hitokseen kaasu. On nimittäin karstaa aivan hitokseen. Ääni meinaa näköjään lähteä, kun tällä höpöttelee. EGR-venttiilihän tulee niinku tohon reikään työntää ja sit siitä eteenpäin. Niin tästä on jonkun verran aika tukossa. Mut sellainen. Tulipahan purettua Rupeisiko seuraavaksi tekemään PJ:tä vai ottaisiko jonkun pienemmän traktori tuohon korjaukseen? Itse asiassa voitaisiin käydäkin tuolla pihalla kattamassa. Otetaan nuo. Tultuu tänne talliin pipot päässä ja sitten lähettyy pois pipot päässä. Oltais miekään laittaa paijapesuun, niin lähdetään kohta ulos. Sieltä on nyt irti tuon EGR-jäähyttimen letkut, ettei se EGR-jäähytin oo sökö. Siinä on varmaan kansipahvi tai kansisökö. Joo, lähdetään tänne pihalle kattelemaan. Joo, tuohon natikkaan voisi ainakin vaihtaa nuo suuttimen käreet. Tai sitten siihen pitäisi tehdä laakeriremontti ja vaihtaa putket ja männät. Se huohottaa aika mahdottomasti.
Mutta sen puoleen se kyllä toimii vielä. Sitten se tori tuli laitettu. Pimeätähän täällä nyt vähän on, mutta pisti siihen alueauran. Tän minä ostin joskus 15 vuotta sitten. Ehkä. Tämähän oli silloin nosturiraktorissa. Täällä on hirveä pimeä. Puhelimen valo ei ihan hirveästi. Laitoin siihen auravalot. Tähän pitäisi itse asiassa vaihtaa vielä nostolaitteeseen nostosylinderi, kun se on. Se jäi pompottamaan se. Siellä on niin isot naarmut. Joo. Ei siinä mitään. Tilatkaa kanava, niin voitaisiin ehkä arpoa tuo Metaborälläkkä. Voitaisiin tästä lunssasta päässä jotenkin eroon. Ei mitään. Tää miettii mitä tuon Volvokas teki. Hinaisiko sen tuolta pihalle? Tai pihalla se pitäisi hinata joka tapauksessa, jos siihen mennään moottori ruveta vaihtamaan. Ei mitään. Heippa.